hyvät edustajat, toverit, yhteistyökumppanit. Eurooppa on kohdistuvat kovat muutoksen paineet. Samalla kun rahoituskriisi pakottaa valtiot toimii talouden parantamiseksi, lukuisat syrjäytyneen kansanliikkeet asettavat koko kapitalismin kyseenalaiseksi. Tilanne ei oikeuta meitä kommunisteja toimintamuuteen. Esimerkiksi lähihistoriassakin osoittavat, kuinka pelkä tyytymättömyys, talousongelma ja muut ongelmat eivät välttämättä saa kansaa liikkeelle. Silloinkin kun vallankumouksia tapahtuu, ne eivät välttämättä muuta järjestelmässä mitään, vaan yksinkertaisesti vaihtuvat yhden kapitalistin toiseen. Jotta kommunistit voisivat tuoda esille oikean vaihtoehdon pysyväksi muuttuneeseen kriisiin, on meidän päivitettävä niin toimintatapojamme kuin omia asenteitamme. Suomen kommunistinen puolue tekee paljon hyvää työtä, mutta aivan liian usein tästä työstä ja saamatta poliittinen hyöty. Meidän kommunistien ei ole ainoastaan pyrittävä julkisuuteen ja valtavirtaan, vaan meidän on myös sinne päästessämme esiinnyttävä nimenomaan kommunisteina. Meidän kommunistien on myös entistä enemmän hyödynnettävä suurinta vahvuuttamme, ideologiaa. Kun eduskuntapuolueet perussuomalaisista vihreisiin kohtaavat korruptioskandaaleita sekä syytöksiä byrokraattisesta pelaamisesta, on kommunistien tultava esille ideologian liikkeenä. Meille tärkeä on luokkataistelu ja luonnon hyvinvointi, eivät ministerisalkut ja EU-tuet. Viimeisimpien vuosien aikana olemme saaneet huomata, kuinka pelkkä asiasisältö ei myöskään puhua pienelle puolueelle tarvittavaa tukea. Sisällössä ei missään tapauksessa pidä luopua. Onhan se yksi kommunistien vahvuuksissa. Meidän pitää kuitenkin ottaa asiasisällön ympärille asennetta ja intoa. Etelä-Euroopan ja Pohjois-Afrikan nuoriso lähti liikkeelle, koska siellä oltiin vihaisia. He olivat vihaisia korruptiolle, eliitin ylivallalle, talouskurille ja eriarvoisuudelle. Pelkällä vihaisuudella ei kuitenkaan liikkeitä johdeta, vaan etelässä oli myös toivoa. Oli toivoa toisenlaisessa maailmassa, oikeudenmukaisessa kohtelussa, maailman ongelmien ratkaisussa ja toivoa todellisesta demokratiasta. Näiden kahden teeman varaan myös suomalaisten kommunistien pitää nojata. Meidän pitää tarjota asiasisältö sen ansaitsemalla vakavuudella, mutta meidän pitää myös esittää mahdollisuus paremmasta maailmasta. Jokainen meistä tietää, että meillä on hyvät perustelut niin vihaisuudelle kuin toivollekin. Suomen kommunistien puolue on näytellyt isoa roolia myös kommunistisen nuorisoliikon kasvussa. Haluamme kiittää SKP:tä sekä henkisessä että aineellisessa tuessa. Kommunistisen nuorisoliiton edustajat haluavat jatkaa yhteistyötä myös puolueen uuden johdon kanssa ja ehdotamme tapaamista yhteistyömerkissä jo kesän aikana. Me nuoret tiedämme, että menneisyyttä ei parane unohtaa. Historia kuitenkin luodaan tulevaisuudessa ja siksi meidän on uskallettava ottaa taas uusi askel eteenpäin.